Muuttuva Savonlinna-hanke alkoi 3 vuotta sitten, kun todettiin, että rinnakkaisväylän valmistuttua Savonlinna ei ole vuosisatojen aikana muuttunut yhtä paljon sitä ennen kuin 2 kertaa. Ja se on Olavinlinnan rakentaminen oli ensimmäinen suuri muutos ja rautatien tulo 2. suuri muutos. Eli nyt oli aika dokumentoida Savonlinna, mitä sille on viime vuosina, viime vuosikymmeninä, jopa viime vuosisatana tapahtunut ja mikä on tämä nykyinen tilanne, koska kaupunkikuva todella radikaalisti nyt muuttuu. Pyhän Olavin kilta, Savonlinnan maakuntamuseo ja Savonlinnan fotokerho päättivät aloittaa hankkeen Muuttuva Savonlinna. Siihen saatiin Etelä-Savon rahastolta hyvä alkupanostus ja 3 vuoden aikana on kerätty tuhansia kuvia kymmeniltä lahjoittajilta, digitoitu filmejä, tallennettu niitä, kuvattu kaupunkia eri puolilta, kuvattu taideteoksia ja niin edelleen. Muuttuva Savonlinna näyttely täällä maakuntamuseossa on yksi kanava, josta tuotoksia tuodaan esille. Muuttuva Savonlinna kirja julkaistaan tänään ja sen PDF-muoto on myöhemmin saatavissa. Muuttuva Savonlinna filmikooste vanhoista Savonlinna filmeistä julkaistaan fotokerhon kuvanäyttely nykypäivän Savonlinnasta. Ja josta taataan, että hanke ei pääty tähän, niin Itä-Savo on julkaisemassa tänään uudet teemasivut Muuttuva Savonlinna, jossa tämä hanke tulee jatkamaan elämänsä tästä eteenpäin. Sen sisällön tuottaminen on kaikkien meidän savonlinnalaisten vastuulla ja siitä tulee varmasti hieno foorumi, jossa Savonlinnan muutosta kautta aikojen voidaan tarkastella. Suurimpana uutisena tässä kuvien kokoamisessa oli se, että Signe Brander, joka on ehkä tällä hetkellä Suomen tunnetuin vanhojen kaupunkivalokuvien esittäjä, niin hän oli Savonlinnassa Olavin kylpylaitoksen kuvaajana 1800-luvun lopulla. Täällä on muutama esimerkki kuva hänen Savonlinnan ajan kuvistaan, samoin tietysti myös tuossa kirjassa. Kirjassa on myöskin internet-osoite, josta kautta pääsee katsomaan noin 14 minuutin koostetta Savonlinnan filmeistä ja kuvista. Kirja on saatavilla Knut Posse kirjakaupasta, maakuntamuseosta, Olavinlinnan myymälästä. Ensi kesänä uskoisin, että matkailijoille sitä on tarjolla useammasta pisteestä. Mielenkiintoista on, että vanhin Savonlinna filmi on vuodelta 1911, joka on täällä nähtävillä. Vuodelta 1923 digitoitiin erittäin harvinainen suojeluskuntien filmaama filmi Savonlinnasta. Kiitokset kaikille yhteistyökumppaneille, kiitokset kymmenille lahjoittajille, kiitokset työyhteisössä mukana olleille maakuntamuseolle, Pyhän Olavin killalle ja fotokerholle ja toivomme, että Muuttuva Savonlinna näin monikanavaisesti antaa hienon kuvan siitä, minkälainen Savonlinnan rakennetun ympäristön muutos on ollut valokuvan aikakaudella.